Heipä hei arvoisa videon katsoja. Pölinää saunassa jälleen kerran täällä saunassa kun ollaan. Joo, aiheeseen. Niilo 22, kuten mun päivällisessä päivän videosta varmasti saittekin selville sen, että jotain outoa on tapahtunut hänelle tai hänen kanavallaan ja kyseessä oli sen, että hänen aamuvideonsa poistettiin YouTuben toimesta, koska se sisälsi vihapuhetta. Aivan. Niilo22:lla vihapuhetta. Se on jotenkin niin naurettava ajatuskin, että Niilolla olisi vihapuhetta. Koska hänellä ei ole ensinnäkään poliittisia mielipiteitä minkäänlaisia, tai on, mutta niissä ei ole sinänsä mitään järkeä. Ainakaan sillä tavalla, että ne voisi ottaa tosissaan tai ne johtaisi mihinkään. Ja Niilohan on ihmisenä tämmöinen hyvin... Mä en haluaisi sanoa yksinkertainen, mutta käytetään sitä termiä tässä kuitenkin, koska hän haluaa elää hyvin yksinkertaisella tavalla. Hyvin semmoisella tavalla, mikä ei vaadi paljon ihmiseltä. Ja jollakin tavalla Niilohan on siinä onnistunut, mutta tosiaan se, että hän olisi puhunut vihapuhetta videollaan, niin on täysin absurdia. Ja tästä päästäänkin taas tähän LBRY-kohtaan, eli jos Niilo siirtäisi sisältönsä LBRY-palveluun, niin hän ei tällaista tai tuon kaltaista sensuuria olisi kokenut ikinä omalle sisällölleen. Vaikkakin YouTubessa ehkä, mutta täällä LBRY:ssä, niin data olisi säilynyt muiden katseltavissa ja pääteltävissä. Ja mä olen kuullut nyt tämmöistä huhua, koska mä en nähnyt tätä hänen aamuista videoa. Ja mä olen kysellyt nyt sitä, että onko joku nähnyt ja mistä oli kyse. Ja joku on sanonut sitten, että kyse olisi ollut siitä, että Niilo oli saanut jotain tarroja, jossa oli sitten ollut jotain natsimerkkejä tai jotain vastaavaa hakarista ja en tiedä. Ja tästä sitten YouTube olisi mennyt jollakin tavalla sekaisin ja moderaattorit olisivat päättäneet sitten bannata tämän koko kanavan ja tai laittaa sen kanavan jäähylle, kuten nämä, miten nämä nyt yleensä menee nämä YouTuben sensuuritoimet, eli sisältö poistetaan, kanava laitetaan jäähylle ja sit vain odotellaan ja ihmetellään, että mitäs nyt tehdään. Varoittamatta, kuten yleensä. Ja Niilo on nyt viimeisin tämän hulluuden uhri, jota YouTubessa harrastetaan ja jota minä lähdin periaatteessa karkuun siellä. Eli mullehan on hirveän tärkeää se YouTube, tai siis tehdä videoita siten, että kukaan ei tule minulle sanomaan, että ei näin. Jos minä haluan puhua Hitleristä, minä puhun Hitleristä. Jos minä haluan näyttää natsimerkin, niin minä näytän natsimerkin. Jos minä haluan näyttää irtileikatun pään, niin minä näytän irtileikatun pään. On se sitten kalan pää tai mikä tahansa pää. Jos minä haluan tehdä videon, niin kukaan ei määrää minua siitä, että kuinka se video tehdään tai mitä siinä videossa saa olla. Ja näin. Että jos ajatellaan sitä suosiota tai tunnettuvuutta, mitä Niilo kokee tällä hetkellä tai Mikael oikealta nimeltään kokee, YouTubessa, niin luulisi, että moderaattorit, jotka nyt ovat tämän videon poistaneet ja asettaneet kanavan banniin, eli tähän esto- tai tällaisen pause
tilaan, niin olisi jollakin tavalla pystyneet kyllä varmaan ymmärtämään sen, että Niilo ei nyt ihan tahallisesti ainakaan millään tavalla ole nyt mitään vihapuhetta tai neonatsismia siinä videolla harrastanut, että jos kyse on tosiaan vain jostain kuvista tai tarroista, mitä Niilo on saanut lahjoituksena tai jotain muuta vastaavaa. Mä en tosiaankaan pystynyt sanoa tästä videosta sen enempää, koska en ole sitä nähnyt. Mutta joka tapauksessa mä en voi mitenkään uskoa, että tässä olisi ollut Niilon oikeita poliittisia mielipiteitä millään tavalla tuotu esiin. Ja itse asiassa Niilo on joskus sanonutkin siitä, että hän ei millään tavalla ole rasismin kannalla tai mitään vastaavaa tällaista, että jokainen kukka kukkikoon ja näin poispäin, mutta se on siis, tämä YouTuben toiminta on vastuutonta jälleen kerran, eli ne vain yksinkertaisesti poistavat, ei jotain yhteyttä, se vaan poistetaan. Järjetöntä toimintaa, siis aivan käsittämätöntä fasismia. Tämä on juuri sitä fasismia, mitä Niilo on nyt kokenut YouTuben toimesta. Fasismia. Siis Niilo on nyt hyvä esimerkki tästä, missä vaiheessa ja missä YouTube menee. Voidaan edelleen sanoa sitä, että YouTube saa itse päättää, mitä siellä heidän palvelussaan on. Ja totta, nimenomaan, YouTube saa itse päättää. Sinä et päätä sitä. Ja se on se ongelma. Sinä et saa päättää sitä, että mitä sinä laitat omalle kanavallesi, jonka he ovat toki sinulle tarjonneet. Mutta anyways, sinä et päätä sitä. He päättävät. Jos sinä käytät vaikka elämästäsi 5 tuntia yhden videon tekemiseen, YouTubelta menee muutama sekunti, kun se poistetaan sieltä. Ja ne yhteisösäännöt, jossa tässä nyt perustellaan tätä poistoa, niin ne voi muuttua ihan koska vaan. Entistä fasistisempaa suuntaan. En mä tiedä, voiko enää tosta fasistisemmaksi muuttua, mutta hemmetin hyvä esimerkki siitä, miksi YouTubessa ei kannata enää omia videoitaan. Ainakaan pitää sitä ainoana alustana niille. Ja paras vaihtoehto tällä hetkellä on ehdottomasti lbry.tv.com.tech. Näitä on, mutta siis tosiaan LBRY blockchain on se ratkaisu tällä hetkellä. Että D-tubet ja tämän tällaiset näin, niin siellä nyt on näkynyt se, että se yritetään ottaa hallintaan, eli keskitettyyn hallintaan, ja silloinhan se tarkoittaa myös sitä, että sieltä entistä herkemmin voidaan tavaraa poistaa. Mutta täällä LBRY:n puolella niin se ei tule tapahtumaan. Vaikka sisältö poistettaisiin tuosta LBRY:n niin kuin front edistä, eli näistä käyttöliittymistä, niin se on kuitenkin saatavilla siellä blockchainissa. Sen voi sieltä käydä muita keinoja hyväksi käyttäen niin hakemassa. Ja se olisi niin hienoa, että joku pystyisi Niilolle tämän asian selittämään, että Niilo tekisi sen varmuuskopioinnin vaikkapa tänne LBRY:hyn. Niilo ei tule ymmärtämään sanaakaan siitä, jos minä sanon hänelle itsessä, että tule LBRY:hyn, varmuuskopioi kanavasi meille. Mutta ei se
se ei tule käsittämään sitä, se ei tule ymmärtämään YouTube-synkkiä, se ei tule ymmärtämään näitä asioita. Niin kuin mä sanoin, että Niilo ei ole ihan sen kaltainen ihminen, joka niin kuin näitä asioita hirveästi pohtii ja ajattelee. Niin tämä voi olla aikamoinen taski hänelle. Ja en tiedä sitten, kuka se voisi olla, mutta olisi hyvä, että joku yrittäisi muukin kuin minä hänelle sitä sanoa. Että täällä on tämä palvelu, joka ei sekoile mielivaltaisesti, kuten YouTube tekee. Mutta mä en tosiaan tiedä sitä, että miten toi Niilon tilanne tällä hetkellä on. Että hän teki nyt tämmöisen lyhyehkön selittelyvideon hänen toiselle YouTube-kanavalle, missä on tarkoitus niin kuin lähettää live-lähetyksiä. Hänellä on semmoinen kuin Niilo22 live-kanava. Ja sinne hän nyt oli sitten postannut iltapäivällä video, jossa hän kertoi sit siitä, että aamuvideo poistettiin YouTuben toimesta, koska YouTubessa ei saa tehdä mitä haluaa. YouTubessa saa tehdä mitä YouTube haluaa. Ja Niilo on nyt ymmärtänyt sen. Mutta tosiaan hän ei niin kuin mieti sen enempää sitä isompaa kuvaa ja sitä, miten tämän tilanteen voi korjata. Vaan hän sanoi, että tätä selittelyvideoa niin ei ainakaan YouTube tule poistamaan. No, Niilo, sinähän et sitä voi tietää. Se voi olla hyvinkin poistettu, koska jollakin tavalla sinä puhuit siitä videosta, mikä on poistettu, ja se on YouTubessa kielletty. Sinä et saa puhua siitä videosta, minkä he ovat poistaneet. Mutta Niilohan sanoo siinä, tässä selittelyvideossaan, että hän ei puhu siitä videosta sen enempää. Mutta se ei välttämättä riitä YouTubelle. Ja tämä on nyt melkoista mielivaltaisuutta tosiaan, mitä se YouTube tekee. Ja Niilon kaltaiselle ihmiselle vielä, joka ei tosiaan ihan välttämättä ymmärrä näitä kaikkia asioita. Niin vastuutonta, täysin siis fasismia, mitään muuta en keksi. Mikä kuvaisi tätä YouTuben käytöstä. Pitäisikö miettiä vähän tarkemmin kuitenkin siellä YouTubella, mutta kuten me tiedetään, niin YouTubella ei mietitä tarkemmin. Asia on päätetty ja siinä ne tulee pysymään, koska videolla nyt esiintyy ilmeisesti jotain vääriä merkkejä, kun ne merkit voi olla niin vaarallisia. Joo, ilmeisesti se aloittaa 3. maailmansodan tai 5. maailmansodan tai ufot hyökkää ja semmoista kaikkea tulee kuulla. Kaikkea vaarallista tapahtuu nyt, kun oli päässyt Niilon videoon vähän vääränlaisia merkkejä. Voi ei, miten me kestämme? Miten ihmiskunta tulee selviämään tästä kauheudesta? Mutta onneksi YouTube teki meidän kaikkien puolesta päätöksen ja poisti tuon kamalan videon, jossa oli kamalia merkkejä. Mutta joo, no niin. Semmonen. Tosiaan koittakaa joku keksii joku hyvä juttu, mitä me saadaan Niilo tänne. Ainakin se backup-kanava, että en mä ehkä niitä jonneja sieltä, kommenttia sieltä tänne ole pyytämässä, mutta Niilon kyllä. Joo, täältä tähän.